Jaa, se on jännä, kun kestääkö tämä suomalainen arvostelua, ei minkäänlaista, vaan se on niin herkkä hipiä, niin suomaan se ei kestä. Se joku tulee toisen mökille vittuun, että sulla pitäisi panna tuo saunan nurkka kuntoon. Perkele, se on mukava, kun se on vinossa. Mä oon seurannut tätä eduskunnankin hommaa, kun kesälomalla ollaan, niin eikö jumalauta pidä kinastella julkisuus, kun EU-vaalit lähestyy, niin tässä saadaan niin mahdollisimman aikaan kaikkia kohua ja paskan jauhamista. Löysin tämmösen irlantilaisen huilun ja heti oppii soittamaan. Helppo homma. Tää mökkilä se elää. Tämä uimapuku, tämä on aivan ehdoton. Minä olen uutta muottiakin se keksinyt miehille. Tämä on Adam Model. Jos se on mökkiläisestä kiinni. Mitenkä paritiskillä pojat pärjää. Luonnossa on kiva olla luonnollinen. Paritiskillä on kiva olla luonnoton. Mutta mitä yhteistä on kesän mökillä ja paritiskillä? Molemmissa otetaan luonto pois. Luonto pois. Luonto pois. Ja miehestä mittaa.